Jatkakaa soittelusta. Tää on tässä. Kiitoksia. Mä niin keittiön liittämään, mä otan ton läppärin ja kuulokkeet vaan. Mä liitän ne sieltä. Sinne. Sitten pannaan porukka puoliksi. Tosta. Mekä tonne. Okei. 3. Messä tonne. Ja te otte tää. Niin kato. Te vedätte pelkkää kutosta. Te vedätte kutosta. Elikkä 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 5, 6. Te vedätte pelkkää kutosta. Ja te vedätte pelkkää kolmosta. 1, 2, 3. 1, 2. Me aloitetaan samaan aikaan. Okei. Eli 3 ja 6. Onks valmiina? Te ootte 6 ja te teette 3. Te vähän luuppina vaan pyöritetään tätä. No niin, valmiina. Paljonkohan täällä oli ihmisiä? Onko joku laskenut? Kiitos, sä jaksoit. Ei vaan. Eikä mersu alle, eikä